Mummotarinoita. En usko kuoleman jälkeiseen elämään missään teologisessa merkityksessä, mutta olen sitä mieltä, että ihminen ei kuole täysin niin kauan kuin hänestä kerrotaan tarinoita. Katselen vanhaa valokuvaa. Siinä ovat mummo ja ukki, Olka ja Jalmari, pienen mökkinsä edessä joskus 60-luvun alussa. Ukkia en tavannut koskaan, sillä hän kuoli pian kuvan ottamisen jälkeen, mutta mummon tunsin hyvin. Mummo muutti meille asumaan 70-luvun alussa, kun hänen nuorin poikansa lähti Ruotsiin. Asuimme tuolloin pienessä mökissä maaseudulla. Mummo jakoi kamarin isoveljeni kanssa. Kun muutama vuosi myöhemmin muutimme lähiöön kerrostaloon, mummo tuli mukana. Parin vuoden kuluessa vanhempani erosivat ja isoveljeni muutti muiden sukulaisten perässä Ruotsiin. Jäimme 300 äidin ja mummon kanssa. Kaiken, mitä tiedän diplomatiasta, opin noina vuosina 2 voimakastahtoisen naisen mittelöä seuraamalla. Lähiössä mummosta tuli kerrostalokyttäjän prototyyppi, joka tiesi yhtä jos toista talon asukkaista. Pullon pohjalla sellaan hän seurasi ikkunasta pihan tapahtumia, luulen kätkeytyvänsä verhon taakse. Kerran hän kertoi minulle ja äidille seuraavan häkellyttävän tiedon. Nuopuri Anopilla on uusi auto. Äiti ja minä emme ole koskaan tiedostaneet, että naapurilla ylipäänsä oli anoppi. Mummo oli painunut kumaraan osin iän, osin ylipainon vuoksi. Jälkimmäinen johtui siitä, että mummo oli hyvin perso kaikelle rasvaiselle ja makealle. Erityisen paljon mummo tykkäsi limpparista. Tuostakin hän kävi hakemassa reilun kilometrin päässä sijaitsevasta keskustasta tarjouslimpparia. 3 tai 4 pulloa kympillä, jos toi kuoret, kuten vaihtopulloja tuolloin nimitettiin. Ja ne limsapullot olivat lasisia litranpulloja, jotka painoivat paljon. Ne ja muut ostokset mummo sulloi kassinsa ja lähti sitten kuljettamaan kotiin. Mummo ei koskaan oppinut kävelemään kuntonsa edellyttämällä tavalla, vaan kiihdytti huomiota herättävään vauhtiin. Mielessäni vertasin mummon kulkua asfaltilla vierivään kuulaan. Tämä on toki vähän arveluttavaa, mutta kannattaa muistaa, että olin vielä lapsi. Ja se kuula oli täyttä terästä. Muutaman 100 metrin matkan jälkeen mummo nimittäin jo joutui pitämään taukoa ja kaivamaan nitron kassista, mutta kun sydän oli rauhoittunut, vauhti oli taas entisensä. Mummo oli taustaltaan herännäinen. Hänelle tuli hengellinen kuukauslehti. Ja kyseessä ei ole kirjoitusvirhe, vaan 1800-luvun lopulla perustettu lehti oli tosiaan tuon niminen. Joka sunnuntai mummo kuunteli huoneessaan olevasta nahkakoteloisesta matkaradiosta Jumalanpalvelusta. Minua hän syytti jumalattomaksi, sillä kuuntelin samaan aikaan toisesta radiosta Jake Nymanin onnenpäivää. Tai ehkä hän oli väärässä, ja minä olin polyteisti. Kyllä Jim Morrison ja Jimi Hendrix jumalolentoja olivat. Radiostaan mummo kuunteli suunnilleen kaikki uutiset päivän mittaan, mutta hän ei välttämättä aina muistanut kovin hyvin kuulemaansa. Etenkin vieraskieliset henkilöiden ja paikkojen nimet tuottivat vaikeuksia. Kun kerran tulin koulusta, mummo kertoi tohkeissaan. Maailmalla on tuossa tapahtunut kauheita. En muista mitä takaa missä, mutta kauheita se oli. Kun internettiä ei vielä ollut, meidän piti odotella iltauutisten todistusta siitä, että mummo oli ollut aivan oikeassa. Lienekö orastavan mainokuden merkki, että en enää pysty muistamaan mistä oli kyse, oliko Palme tapettu vai kenties John Lennon. Mummo osasi olla halutessaan hyvin teräväsanainen. Äitini oli nuoruudessaan käynyt treffeillä elokuvissa erään pojan kanssa. Kun mummo oli kysynyt, miten treffit olivat menneet, äiti oli moittinut nuorukaisen käytöstapoja. Tämä oli ostanut karkkeja, tarjonnut pari elokuvan alussa, mutta syönyt loput itse leffan mittaan. Myöhemmin äitini päätyi yhteen isäni kanssa, joka oli väkivaltainen alkoholisti. Kerran äiti sitten oli tullut käymään mummon luona silmämustana. Mummo oli katsonut hetken ja sanonut, no ootko suodunna karkkia?
Monen muun 80-luvun alun murrosikäisen pojan tavoin minulla oli tietty ihanen nainen. Olin leikannut hänen kuvansa jostakin meille tulleesta lehdestä, piilottanut sen kirjan väliin ja mennyt vessaan, tekemään sitä, mitä moni murrosikäinen poika tekee. Kun Savossa oltiin, tuossakaan jutussa tapana ei ollut laukaista heti, vaan ensin piti nauttia. Tässä kului ilmeisesti varsin paljon aikaa, sillä mummo paukutti ovea ja sanoi, "Salavokko sinä siellä ihteis? Muillakin ois vessaa asio." Siihen se sitten sillä kertaa tyssäsi. Tuon kommentin jälkeen ei edes kultapikinninen prinsessa Leija saanut tunnelmaa kohoamaan uudelleen. Menimme joka kesä Ruotsiin viikoksi tai 2 tapaamaan äidin sinne muuttaneita veljiä ja siskoa sekä isoveljääni. Mummo oli sen verran nuuka, että ei koskaan myöntynyt siihen, että olisi otettu hyttipaikka. Kun äitini yritti perustella, että saisi levättyäkin paremmin, mummo tuhahti, "Mikäs tässä on katsellessa kotimaista elokuvaa?" Suuret ikäluokat juhlivat laivalla tuohon aikaan varsin hurjasti. Noilla matkoilla sattui kaikenlaista, ja usein tapahtumien keskipisteessä oli juuri mummo. Kerran hänet otettiin tullin satunnaistarkastukseen. Mummo oli tuohtunut, epäiltiinkö häntä jostakin. Nuori tullimies avasi mummon matkalaukun, jossa oli likapyykkiä. Hän levitti mummon XXXL-kokoiset hyvin kulahtaneet alushousut. Ei voinut mitään kasvoilleen tunkevalle inhoreaktiolle, taittoi housut nopeasti ja sulki laukun. Tarkastus oli ohi ja mummon närkästys vain paheni, eikä asiaa auttanut se, että äiti ja minä nauroimme hysteerisesti vieressä. Yhdellä matkalla äiti otti mummon suureksi närkästykseksi meille makupaikat junaan, tämä tietenkin salaa. "Vai tännekö sinä meidät ruohasit? Minä en ainakaan aio muuta, vaan istun tässä." Mummo kiukutteli alapedille laskeutuen. Äiti tokaisi siihen, "Se on sama hinta, istui taikka makasi." "Vuoteita en ainakaan riisu." "Se on edelleen sama hinta." Ja siihen oli mummon sillä kertaa myöntyminen. Serkkuni alkoi 80-luvun alussa seurustelemaan ruotsalaisen miehen kanssa. Sulhanen käyttäytyi hyvin, mutta mummo oli kovin pettynyt hänen puutteelliseen kielitaitonsa. Eihän suomea osaamattoman kanssa voinut edes jutella. "Ja sillä raukalla on vielä suukin kierrossa." Mummo tokaisi. Hän ei tiennyt, että Stefanilla oli nuuskaa huulen alla. Sitten tuli lokakuu 1986. Olin mummon kanssa 2 kotona ja heräsin aamuyöllä vaikerrukseen. Mummo oli jo ottanut useamman nitron, mutta ne eivät auttaneet. Soitin mummolle ambulanssin. Tämä sujui jo tottumuksesta, enkä arvannut kyseessä olevan viimeisen reissun. Yllättäen mummo ei kuitenkaan kuollut sydämen pettämiseen, vaan hän sai sairaalassa verenmyrkytyksen, joka parin viikon aikana tuhosi kaikki sisäelimet. Kävimme katsomassa mummoa vielä viimeisenä iltana. Hän oli täysin tajuissaan, tunnisti meidät, mutta kipu oli kaiken keskiössä. Mummo toisti useamman kerran, "Eikö minä vois päästä jo pois?" Mutta Jumala, jonka sanaa hän oli kuunnellut matkaradiostaan, vaikutti kuurolta. Loppu tuli vasta monta tuntia myöhemmin. Kun vierailen Kiuruvedellä, käyn melkein aina vanhan kotini pihalla. Sitä kerrostaloa ei enää ole. Mummon kyttäyspaikkakin on reilun 2 metrin korkeudella ilmassa. Käyn myös usein hautausmaalla. Siellä ovat mummo ja ukki, Olka ja Jalmari, vaatimattomasta mökistään vielä pienempään kortteeriin muuttaneina. Joillekin sen kylän isoille talollisille on varattu enemmän neliöitä ja pystytetty komeampi hautakivi, mutta yhtä vähän hekin maan alla tilaa vievät. Ja kuinka montaa heistä muistellaan, kuten minä mummoa. Kuten sitäkin kertaa, kun oltiin tädin luona Ruotsissa ja mummo oli taas jollakin tekosellaan herättänyt hilpeyttä. Silloin mummo tuhahti. "Millä sitten nauratte, kun minusta aika jättää?" Nokkelana poikana vastasin. Silloin muistelemme tietenkin mummon vanhoja tempauksia. Nuo sanat olivat hyvin profeetalliset. Vielä vuosikymmeniä myöhemmin, kun suku
tapaa syystä taikka toisesta, niin jossakin välissä aletaan kertomaan mummotarinoita.